hemmettiä te luulette oikein tekevänne? No antais vetää sivun siitä. Mun tarvitsee nousta taas kohta. Ottakaas nyt vähän. Eiks me voitais puhua tästä ihan järkevästi, hei? Et ukko muuten nouse. Enne et levittele näitä myrkkyjä. Kuulkaa, hei, ei tossa oo mitään järkeä. Mä vaan joudun raivaamaan noin tosta ja mulla menee siihen koko päivä. No tajutteks te paljon mulla maksaa seisottaa tätä hommaa, hei? Sähä et ukko siirtele tästä risuvakkaa. Ne loppu ne sinun myrkyn kylvät nyt kertalaakin. Ootteks te tosiaan noin torvia? Pitääks mun soittaa poliisi kertoon teille, miten nämä jutut oikein on, hei? Eikkeen paikasta ukko turppi. Tippautetaan hampaat kurkkuun, niin ei piästele nuo isoja ääniä. No mulla on ihan laillinen oikeus tähän hommaan. Kyllä myö sinun oikeudet tiedetään. Älähän ruppee rehentelemään. Myö taietaan niin syöttää sinulle nämä, mitä meinasit vuotella meidän niskaan. Tule poikkeen, Lehikoinen. Älä ruppe rusentelemaan sitä poikkaa. Minä ei kun vähän taputtelisin. Siinä on sinulle tiepietä, ukko, sen kun lähet ajelemaan. Tiellä ei oo ennen työmaita. Usko se, kun sanotaan. Alkaa muut työt.